Terve! Tervetuloa tänne EASan Perket-pajalle. Tänään meillä on ohjelmassa EB:n eli EASA Bil valmistus. Oikeastaan ollaan jo aika hyvä vaiheessa edetty ajoneuvon kanssa. Eli lyhykäisyydessään nämä on meidän Perket-ajoneuvo ja muutenkin peliajoneuvoksi valmisteltu. Ja tätä on rahoitettu muun muassa yhteistyökumppaneiden rahoilla ja sitten meidän omista pusseistamme. Ja yhteistyössä meillä tässä projektissa on Atom Airsoft Hämeenlinnasta, tämmönen Airsoft-alan liike, sitten Pro Airsoft Helsingistä ja Tampereelta, myöskin Airsoft-alan vähittäismyyntiliike. Ja sitten on Milgear, mikä toimii tällä hetkellä Oulussa, nyt just viime viikolla avasi uuden myymään Helsinkiin, Ruoholahteen. Ja viimeisenä sitten Tradesoft, mikä toimii Turussa. Ja kaikkien näiden yhteistyökumppaneiden avustuksella me saadaan tää reissu mahdollistettua ja sen vuoksi haluaisinkin kohdistaa sinne sitten kävijöidemme ostoksia. Ja mennään tästä ihan rohkeasti sisään ja katsotaan, että mitä siellä tapahtuu. Että ääntä varmaan kuuluu vähän taustalla, tommonen röminä sieltä ja mennään sisään. Mennään sisään. Joo, eli tässähän tää nyt on Volkswagenin Transport T4, 95 vuoden kultavuosi. Ihan viimeisen päälle hyvä. Ammattilainen hommissa. Näihin tunnelmiin. Tässä meillä on lehmä, EB, täynnä läikkiä. Tää on niinku paulavannukas. Moi Elias. Terve. Mitä sä teet? Heippa on tässä studion asia. Saumat on hyvät, ilmiset päällä. Antennista tulee vihreä. Vihreä. Nice. Nyt sekoitetaan maalit. Kohta sekoitetaan maalit ja päästään. Miten on päivä? Erilainen Elias sekoittaa maalit. Älä täyteen laita. Ihan ekstraa laittaa.